Podcasters Original. Tervehdys maailmankaikkeus ja tervetuloa suosikkivalelääkärinne vastaanotolle. Me olemme Jussi Ridanpää ja Jone Nikula ja tämä on Et sä noin voi sanoa podcastin sunnuntai-editio. Emme ole gynekologeja, mutta voimme vilkaista. Ja tänäänkin vilkaisemme 3 lukija- ja kuulija kysymystä, jotka meille on esitetty Elisan kulmassa Aleksanterin kadulla. Tervetuloa seuraan. Tänään, hyvät naiset ja herrat, Anua askarruttaa Eurodansen suosio bilekansan keskuudessa. Jokke murehtii teini-ikäisten kasvattamisen vaikeutta ja Santeria häiritsee Tšeekin musiikki, jota jotkut jopa korkeakulttuurinen näinä päivinä pitävät. Hyvät naiset ja herrat, koska me olemme pitkän linjan radioammattilaisia teemalla radioiden paskat soittolistat, palveluksessanne valetohtori Ridanpää ja Nikula. Tämä show tehdään yhteistyössä Elisan verkkokaupan kanssa ja jos haluat olla oman elämäsi semmoinen niin kuin kävelevä radiojuontaja, niin suosittelen hankkimaan tämmöisen JBLn by Harman Camo kuosisen matkaskoben. Tähän saa siis varavirtalähteen messiin ja sitten myös nämä JBLn mikrofonit. Kyllä. Ja voit olla mies tai nainen, joka puhuu niin kuin radiojuontaja. Kyllä. Ja sehän menisi suunnilleen näin, että aivan hetken kuluttua mä oon lähdössä tästä keilahallista vittuun, mutta sitä ennen mä ajattelin kertoa sulle pari mielipidettä. Kello on tällä hetkellä. Siis ja niinku tää on vielä niinku mökäkommandojen aatelija, kun tässä on näin hieno maastokuvio. Ja. Itse asiassa siis, kun mä muutun vanhaksi ja höperöksi, Ja. niin toi on se, mitä mä rupeen tekemään. Mä kävelen sillä ympäri kaupunkia, samoissa kuteissa ympäri vuoden. Joo. Tyhjä katse silmissä ja vaan höpisee. Joo. Se, että miten se muuttuu nykytilasta, niin... Niin, no se ei tietysti kauheasti niinku myönnetään. Mulla on kuitenkin eri paita päällä, kun oli vielä keskiviikkona. Totta. Että sitten kun mä pääsen siihen, että mulla on sellaista kuin vanhoilla ukoilla on niin kuin se, tiedätkö, 2 numeroa liian isoksi käynyt puvun takki, koska on niin laihtunut siitä tukevammista vuosistaan. Ja sitten just vielä nimenomaan se pitää olla se palsakin sillä vähän jo niin kuin tukevasti nuhjautunut. Mutta niin, jos haaveilet tästä samasta, niin ei mitään muuta kuin osoitteeseen elisa.fi. En ole gynekologi, mutta voin vilkaista. Come on, et sä noin voi sanoa. Ja hei, mennäänpä ensimmäiseen kysymykseen, joka on lähettänyt Anu, joka tervehtii meitä seuraavasti. Moikka veljekset, miksi jokaisessa juhlassa on aina se yksi, joka haluaa soittaa vain 90-luvun eurodansea? Onko huonolla musiikkimaulla ja juhlien menestykselle jokin salainen yhteys, josta minulle ei ole kerrottu? PS, Jussi, Hitmix soittaa ihan paskaa musaa. Terveisin Anu. Kiitos. Joo, se on aina mukava kuulla kuulijapalaute, suoraa kuulijapalautetta. Se on mielestäni ihanaa, kun on jossain julkisella paikalla ja joku tulee kertomaan, että soitatte aivan paskaa musaa. Ja sitten toteaa, että joo, että ne siellä sanomalla sanoo ainakin, että tutkii tätä niin kuin jollain 600 000 vuodessa, että, tai eipä siihen nyt hirveästi niin kuin. Ja palautteen antajakin oli selkeästi kuunnellut. Joo. Että jos sä nyt kerran tiesit sen noin hyvin, niin miksi sä kuuntelit? Mutta se on mun mielestä mielenkiintoista, että sitä oltiin tutkittu, että mitkä radiot on ikään kuin radiopareja, että joilla on tosi paljon samoja kuuntelijoita, niin Hitmixillä ja Rockillahan on. Joo, se on hämmästyttävää, että se overlap on niin paljon, mutta se selittyy mun mielestä nimenomaan siis, siinä on 2 tekijää. Joo. Ensimmäinen on siis puhtaasti se, että rockmusiikin kuulijathan on enimmäkseen englanninkieliseen musiikkiin orientoituneet. Joo. Ja Hitmixiltä tulee paljon englanninkielistä popmusaa.
Ja toinen juttu on sitten myös siis se, että siis... Myös väitän, että se on paljon niinku sukupolvikokemus, että se sama tyyppi, joka on kuunnellut aikoinaan Metallican Black Albumia, on kuunnellut myös Guns N' Rosesia ja se on kuullut siinä sivussa myös niin todennäköisesti Eppunormaalia ja se on kuullut myös siinä sivussa niinku Scooteria ja jotain muuta. Eikö just näin, että se hänen formatiiviset vuotensa on vietetty siinä musiikki-ilmastossa, jota Hitmix myös vahvasti heijastaa. Niin. Ja toinen juttu on tietysti se, että niin kun ennen kuin meillä oli tällainen määrä formaattiradioita kuin nykyään on, niin tämä kaikki kama löytyi samalta kanavalta. Joo. Ja sitä kautta niin se on luonnollinen selitys on toi. Ja mähän olin niin kuin oikeasti nuorena niin kuin musanörtti, kun mä olin niin kuin tämmöinen musiikkiopisto-opiskelija ja jos mulla olisi ollut rillit, niin mä olisin työntänyt niitä niin kuin syvemmälle päähän ja selittänyt, että niin miten niin Huckleberry Finn liittyy johonkin niin kuin Rushin kappaleisiin ja muuta paskaa. Ja mä yritän niin kuin päästä siitä, mä yritän niin kuin himmata välillä sitä, mutta että kun mut aikoinaan palkattiin esimerkiksi Hitmixille, niin mä sanoin suoraan, että mun ysäri ei kuulostanut tältä ysäriltä. Ei, siis mun ysäri, mä oon naurannut aina, kun on näitä, meillä on näitä ysärikollegoita, niin kuin Oku Luukkainen esimerkiksi. Mä oon aina pirullut sille, että Oku, että kun musta ysärin parasta oli Type O Negative. Niin. Ja hänen käsityksensä on eri asia, mutta tämä Eurodance liittyy siis siihen, että kun me puhutaan niin kuin 90-luvun mainstreameimmästä niin kuin trendaavasta musasta, niin sehän oli Eurodance. Et siinä oli just niin kuin nimenomaan tämä, että 90-luvun alkupuolella siis kun alkoi tämä niin kuin elektroninen tanssimusiikki kehittyy ja oli acid houseit ja niin kuin sitten reivikulttuuri kehittyy ja näin, niin tämähän oli siis edelläkävijöiden kamaa. Sitten kun se jalkautui niin kuin näihin niin kuin rantautuneisiin ruotsinlaivadiskoihin, niin sitten se olikin niinku Scooteria ja se oli Two Unlimitedia ja tätä niinku jumppa-humppaa. Mutta on sekin ollut aikoinaan UG:ta, että pitää muistaa. Niin. Että kaikki lähtee UG:sta, on se sitten niinku mitä tahansa, kukaan ei ole mainstream silleen niinku ekalla julkaisullaan. Ei, se on ihan selkeä. Paitsi Mirella. Siis tää Timantteen Mirella. Tämä on uskomaton daami silleen, että julkaiset silleen, että tästä tuli hitti, sitten mä julkaisin toista, tästäkin tuli hitti. No onko tämä nyt niin vitun vaikeeta? No ei tää vissiin ole. Oman sukupolvesi J. Karjalainen. Niin. Mutta tässä tapauksessa mä väitän, että tämä perustuu myös siis siihen, että sellainen tyyppi, jonka 90-luku on Eurodancen leimaama, on luultavasti elänyt niinku konformistisemmin kuin esimerkiksi me 90-luvulla musanörtteinä eläneet. Niin. Eli että ei ole pyörinyt kaikkea vapaa-aikaansa levykaupoissa ja klubeilla ja ties epämääräisissä missä piireissä. Niin. Ja tämä on se tyyppi, joka on käynyt niinku opiskelut, mennyt duuniin, se on niinku hankkinut ehkä parisuhteenkin, joka vielä pitää. Joo. Silloin on niin vitun tylsää elämässä. Et sille niinku se Eurodance on niinku postikortti villistä nuoruudesta, jota sille ei oikeasti silloinkaan koskaan ollut. Mutta silloin oli 90-luvulla oli 2 irtosuhdetta ja 3 känniä, jolla filmi leikkasi. Ja se on niinku rajuinta, mitä se ikinä tietää. Ja koko tämä niinku huikea, hänen kokomansa niinku Eurodance-euforia, niin se palauttaa tämän kaiken mieleen, kun se saa niissä bileissä sitä kuunnella. Sitten kun se on ne tyyppi, joilla on oikeasti ollut hauskaa 90-luvulla, niin kuka jaksaa mindaa? Hei, toivottavasti tämä vastaus niin jeesas yhtään ja mä suosittelen siis kaikkia niin et sä voi sanoa kuuntelijoita niin tilaamaan tämmöiset Ouran sormukset Elisan verkkokaupasta ja tää mittaa sykettä tosi hyvin. Elikkä jos niin sitten teillä on tämmöinen, eikö tässä ole se jako-ominaisuus? Nimenomaan, siis mun mielestä sä pystyt jakamaan ristiin sit dataa. Niin esimerkiksi sitten, että jos en tiedä kuinka niin parveen vittu mä saat tätä irti tästä kädestä, mutta joo, niin siis silleen, että jos te nyt meet bileisiin ja kaikki, joilla on Oura-sormukset, jakaa tämän datan keskenään, niin ei tarvitse sanoa, jos vituttaa.
Tää on muuten ihan totta, koska se on niinku suoraan luettavissa näytössä. Pasilla repee ihan vitun kohta niinku aivoista verisua, niin nyt varmaan kannattaisi vaihtaa biisiä. Et lyökää vihdoinkin sieltä se Christian Woman tulille sen Too Unlimited -tykityksen jälkeen. Mutta hei, jatketaan eteenpäin. Jokke lähestyy meitä seuraavasti. Hello valetohtorit. Minun teini-ikäiset lapset väittävät, että kaikki muutkin saavat. Mistä löydän tämän kuuluisan kaikki muut -perheen, jotta voisi keskustella heidän säännöistään ja verrata muistiinpanoja? Jokke, täysin väärä lähestymistapa. Joo, nyt siis niin kun, mutta sarkasmi oli läsnä. Sarkasmi oli läsnä, mutta siis hommahan menee niin, että jokaisen vanhemman velvollisuus on vakuuttaa lapsilleen, että nämä ovat ainutkertaisen ylivertaisia suhteessa kaikkiin planeetan muihin asukkaisiin. Ja tällä tavoin lapsille jo pienestä pitäen luodaan niin kuin rakastavin keinoin loistava itsetunto. Ja sitten sen jälkeen, kun se lapsi tulee tähän teini-ikään, joka on hankala niinku paras käytöksi sillekin lapsille, niin sitten kun tulee se kaikki muutkin saa, niin miksi mä saa kans, niin otetaan se, että koska lapseni, sinä olet osa verilinjaa, jolla on kohtalo. Ja sinä et voi tehdä asioita kuten tavikset, koska sinut on predestinoitu suuruuteen. Ja tämän suuruuden tavoittaminen vaatii sukumme koodin noudattamista. Sekin opettaa sille pääkallovala ja pari muuta systeemiä niin kuin parhaaseen mustanaamion henkeen. Ja sitten kun se kakara niin kuin lopulta herää todellisuuteen täysikäisenä, niin se ei ole enää kasvattajan ongelma. Se on täysikäinen ja saa niinku törttöillä menemään tuolla just niin paljon kuin se haluaa, mutta ne vaaran vuodet, jolloin niinku vanhempi olisi voinut joutua korvausvastuuseen lapsensa hönöilyistä, niin ne on sivuutettu. Joo, mä muistan, että Faija joskus sanoi, että just se, että menee niin kauan hyvin, että jos niinku 18 ikävuoteen mennessä, niin et joudu poliisin kanssa tekemisiin. Ja jostain kumman syystä niin mä pääsin siihen ikävuoteen, en ole ollut ikinä niin paljon poliisin kanssa tekemisissä kuin 18 vuotta. Se alkoi sitten siitä. Nimenomaan, mutta mä meinaan just sitä, että sit se niin sun faijas pystyy pesee kätensä. No se on täysikäinen jätkä, jos se haluaa ampua itseään jalkaan, niin se voi ampua itseään jalkaan. Joo, just näin. Ja sitten tässä on vielä siis parasta on se, että toihan tarjoaa vielä sen endgamein sille vanhemmalle. Joo. Et koska sitten jos niinku käy sillä tavalla, että se lapsi paljastuu sarjamurhaajaksi tai pankkirosvoksi tai jotain, tai ei, niin edelleen pystyy sitten eläkepäivinään niinku aloittaa mahtavan podcastin siitä, kuinka vältin kasvatuksen sudenkuopat. Mut mä en tiedä sit siitä, että musta tuntuu, että omassa lapsuudessa niin oli aika paljonkin sellaisia juttuja, että tavallaan niin kuin, että mitä rajoitti ehkä niin kuin fyrkka. Ei tavallaan niinku pystynyt lähteä kaikkeen mukaan. Nyt musta tuntuu, että mä yritän niinku olla omalle tyttärelleni semmoinen, että ihan mitä tahansa, niin silleen, että et sä mitään tarvitset uuden pyörän, haluat sä uuden puhelimen, tarvitset uudet korvikset, mitä sä haluaisit? Se on silleen, että ota vittu iisisti, että mä tarvitse mitään. Oot nyt vittu erikoinen kakara, että et sä mitään halua. Mutta siis tästä seuraavaa se, että sit kun se tulee sillä tavalla, että sopiks mä tuun vasta niinku aamu 2 kotiin, kun meillä on nuo koulubileet, niin sä oot silleen, että tossa sulla mä otin sulle koodit tuonne Omppu-hotelliin, että sulla ei tarvitse tulla enää kuin 2 viikon päästä. Joo. Mä otin sulle ensi vuodeksi oman kämpän. Tässä voi tietysti lyödä yli toiseenkin suuntaan, mutta mun mielestä siis vaan se ajatus siitä, että valehtelee lapsilleen, että niinku ne on vaeltavan aaveen jälkeläisiä tai jotain tällaista, ja sitten katsoo, mitä tapahtuu, niin se olisi niinku aika viihdyttävää. Ihan loistava idea. Ja hei, sitten on Santeri. Onko sama Santeri kuin edellinen Santeri? En tiedä, mutta hänelle tulee seuraava. Ei varmaan saisi valittaa, mutta valitanpa silti. Olen huomannut, että ystäväpiirissäni on ihmisiä, jotka pitävät cheekin musiikkia korkeakulttuurina. Onko todella niin, että musiikkimaku on yhtä moninaista kuin ihmisiäkin on? Vaikea sulattaa. Siis mikä ettei cheek voisi olla korkeakulttuuria? Mutta täytyy sanoa, että kyllähän niin kuin Cheek tai Jare Tiihonen on tehnyt niin kuin aikamoisen loikan siitä, mistä hän niin kuin alun perin tuli niin kuin, tiedätkö, semmoisena kukkoilevana räkänokkana
Ja tavallaan niin kuin, että nyt hän on vähän semmoinen niin kuin joku guru, joka niin kuin kertoo viisauksia jostain ylhäältä. Ei, siis se on ylipäätään siis se, hän nyt oli just niin kuin Valion mainos joku, missä hän niin kuin valitteli sitä, että se oli Valion hetki. Että kuinka hän ei niin kuin, silloin kun hänen nämä niin kuin huippuvuotensa oli, niin hän ei pysähtynyt niin kuin nautiskelemaan, ottanut sitä hetkeä. Ja että olisi pitänyt. Ja nyt hänellä on aikaa sitten levitettä laittaa leivälle ihan toisella tapaa. Joo. No käyhän se noinkin tietysti, mutta eihän siis tässä Cheekin niin kuin musiikki, korkeakulttuuri, tuskin ehkä joku pitää sitä ironisessa hengessä, mutta niin kuin, vaikea kuvitella, että se olisi niin kuin musiikillisesti täyttäisi mitään korkeakulttuurin vaatimuksia, mutta sitä ei käy kiistäminen, etteikö suomalainen musiikkikenttä tänä päivänäkin vuosikausia sen jälkeen, kun Cheek itse vetäytyi eläkkeelle, nauttisi Cheekin vaikutuksesta. Se jätkä nosti riman ihan toiselle levelille ja sitä kautta muutti koko musiikkikentän maisemaa kiinnostavammaksi. Joo, ja esimerkiksi niin, hän näytti mallia, että kuinka isoja keikkoja suomalaiset starat voi oikeasti vetää. Joo, siis se oli joka tavalla, musta siis se oli aivan niin kuin loistava oppitunti kaikille epäilijöille siitä, kuinka tuo homma pitää hoitaa. Joo. Ja sellaisenaan, niin mä sanoisin, että jos tehtäisiin semmoinen historiikki, jossa keskitytään ihmisiin, jotka omalla vuosikymmenellään eniten ovat muuttaneet suomalaisen populaarimusiikin niin kuin kenttää, niin kuin ajatellen koko liiketoimialaa, niin ehdottomasti niin kuin 2010-luku menisi niin kuin Cheekille. Kevyesti. Se on ihan, sitten ei kannata estää edes kahta kysymystä, että se jäbä teki hyvin poikkeuksellisia asioita ja näin päin pois, ja vaikka itse ehdottomasti kuuluu siihen ryhmään, jonka mielestä niin kun, mutsi kysyy, luuletko olevasi joku James Bond? En mä tiedä, mutta jotain samaa meissä on. Ei välttämättä nyt ole niin kuin ihan kalevalaisen niin kuin, tradition hehkeimpiä nykypäiväpäivityksiä, niin se vaan entisestään alleviivaa sitä, että kuinka taitavaa ja osaavaa oli sitten se muu toiminta. Aivan. Hei kiitoksia tästä ja hei muistakaa käydä Elisan verkkokaupassa, eikö me jatketa huomenna? Kyllä, me jatkamme huomenna, hyvät naiset ja herrat, ettei muuta kuin tavataan taas tässä Elisan kulmassa. Et voitte jäädä siihen fanit jonoon yön yli, kun me sitten taas huomenna saavumme tänne, niin rapsitaan nimiä teidän muistivihkoihin. Jengi on ihan paskana siis tää henkilökunta täällä, kun täällä on siis, tästä on tullut semmoinen telttakylä tästä niinku Helsingin keskusta-alueesta. On joo, että mä oon kuullut, että tässä joku meni esittämään suojelupoliisillekin väitteitä, että tää on sitä niin kuin välineellistettyä maahanmuuttoa, mutta me kiistämme kaiken yhteyden tähän. Et kyllä näiden on pakko ymmärtää suomen kieltä, vaikka sinänsä ollaan meni hyvän näköisiä, että vaikka ei ymmärtäisi mitä me sanotaan, niin fanittaisi. Shh. Tässä oli tämänkertainen Itse noin vois sanoa. Lisää jaksoja löydät ihan kaikkialta. Casters, just listen.